jospa KRP-peli käytiin Joensuussa lukemat 2-6 vierasjoukkueelle. Vähän näytti yleisö, että ei ollut kovin kova vauhtia ainakaan tänään tuossa pelissä ja semmoinen aika puolustuspää edellä mentiin tänne. Mitä on mieltä vierasjoukkueen päivänä? No joo kyllä. Täytyy tunnustaa, että aina pitää huomioida realiteetit ja jospa on perinteisesti erittäin hyvä ja fyysinen ryhmä, niin kyllä me tänään ymmärrettiin, että ei meidän kannata ehkä lähteä juoksukilpailuun tässä, vaan pyrittiin pysymään pallossa ja ensimmäisessä erässä se onnistui sitten, kun Jospa aktivoi vähän enemmän karvaustaan, niin sitten saatiin niistä vastaiskupaikat ja Jospalla tietenkin, kun ylhäältä yritettiin paineistaa, niin oli vähän oma pää täytössä sitten aukkoja ja saatiin siitä tarvittavat maalit ja sitten päästiin sellaiseen johtoasemaan, että meidän oli tavallaan helppo pelata, ei tarvinnut rimpuilla ja rykiä ja yrittää muuttaa mitään, vaan sitten vaan roikuttiin pelissä ja pidettiin nöyrästi pelattiin oman pään kautta ja siitä on kyllä tosi ylpeä, että koko joukkueelta tänään hyvä suoritus puolustussuuntaan erityisesti. Samille semmoista, että aika maillaan puristamiselta näytti hyökkäyssuunnan pelaaminen. Mikä siinä meni pieleen tänään? Niin on ensimmäinen asia, että Vihulainen onnistui loistavasti omassa pelissä, että se on selkeä, että ei myös sinne sektoriin päästä tänään ja siitä aina pitää kunnioitus vastustajia. Siihen vaattiin siihen, että sektoriin ei pääse, niin vaatii toista hyvän puolustuspelin. Ne onnistui tänään puolustuspelissä erinomaisesti. Me ei päästy sektoriin sinne keskellä hyökkäysalalla. Oltiin näennäisesti pallossa, oltiin paljon pallossa. Loppupelissä niin se ei ollut kyllä tehollisesti tänne. Jokainen näki, että ei päästy niihin semmoiselle paikoille, mistä voisi pelit ratkaista. Ja 2 tehtyä maalia kertaa kyllä koko kuvan tässä. Ei se 6 omissa, niin se ei ole tekemätön paikka. Niille pystyt voittamaan pelejä. Toki siellä tuli halpoja, tai ei halpoja, mutta semmoisia, että 3 maalia vapareista. Ei vaparin merkkaaminen niin vaikeaa pidä olla, että pääsee syyttämään tuommoisia hyviä vapareita, mutta kumminkin ihan selkeitä merkkipelejä. Sitten se meidän kova karvaus toisessa erässä, niin käsittämätöntä, että pitkä laitetaan päättyy, niin ei juosta omia ukkoja, että jäähän katselemaan, että minne se pallo menee. Mutta 3. erää siitä käytiin läpi aika tiukka keskustelu, ja se parani ihan huomattavasti. Kyllä sanoisin, että toi meidän hyökkäyspelaaminen tänään, niin kyllä ratkaistaan peli ihan täysin. Joo, tai sitten KRP puolustuspelaaminen. Niin ainahan se on suhteessa vastustajaan, mutta silleen, että siinä mielessä myöskin se, että miten peli lähti virtailemaan tänään, että me päästiin heti alussa johtoon ja sitten toisessa erässä päästiin vähän reilumpaan johtoon, että voi kyllä sanoa, että peli olisi voinut olla hyvinkin erilainen, jos Jospa olisi vaikka saanut siitä paikoistaan maalia ja olisi mennyt johtoon, niin jos me oltaisiin jouduttu käyttämään hirveästi energiaa esimerkiksi takaisin tulemiseen peliin, nostaa karvausta ja muuta, niin ehkä me ei olisi, ne hyökkäyspää viimeistelyt ei olisi ollut ihan yhtä teräviä kuin nyt, että vaikka tuntui siltä, että tosiaan jospa ei hirveästi päässyt paikoille, niin se oli toisaalta se, että miten se peli lähti, että me saatiin toivomamme johto siihen alkuun ja näin, ja me pystyttiin vetäytymään kuoreen, ja ehkä siinä on sitten just se, että kun kello käy ja vastustaja johtaa, niin siinä sitten kotijoukkueella varmaan vähän ehkä just ratkaisut oli sellaisia väkinäisiä pakotettuja, niin kuin katsomoonkin näkyy. Että. No ei se millekään käynyt mielessä mitään muutoksia tehdä, että te 3 kentällä jauhatte sitten alusta loppuun aika lailla samana Joo, no siis totta kai käy aina mielessä, että pistettekö sinne kuumia pelaajia, mutta jos mulla joku näyttää kuuman pelaaja, joka tänään on, niin ihan hyvä on, että ei ollut semmoista, että kaikki olisi, tai siis silloin olisi ollut ihan erikseen semmoisia, jotka olisi huikeassa iskussa ollut. Ja toinen asia sitten on, että kyllä toi meidän 3 kentän pelaaminen, niin se kumminkin tietty tempo ja se tatsi ja toi hyökkäyspelaaminen vaatii sen, että rytmitetään, että ei me pitkään pystytä 2 menneen tempoon, mitä halutaan itse pitää, että pakko se on 3 mennä. Siinä nyt sekoitettiin kenttiä ja sitten pikkasen tuossa lopussa tiivistettiin, mutta eipä noita maaleja siltikään tullut. Niin, ei sitten tempoeroa silleen näkynyt, että vaikka teillä oli se 3 ja kaverilla oli 2. Ei saatu sitä hyötyä tavallaan irti siitä. No vaikea se, kun toinen pistää myyrän päälle, niin vaikea siinä on lähteä tempoon pitämään. Aktivoittiin karvasta ja sun vaikka mitään, mutta se on aina vaikea tuo tempo pitää. Kyllä. No miten onko tuo pallollinen peli nyt sitten vähän kadonnut teillä kun enkä tonteja kesätä vuotta?
No toinen asia, se on sama kuin Lovisa pelissä, että toinen puolustaa kurinalaisesti matalalta, niin vaikkei sinne reikiä löytää. Ja nimenomaan just tolleen sanoin, että toinen päässä johtoasemaan, ja sitä rupeaa olemaan se pikku pakko siellä ja pikku pakossa, niin homma ei toimi. Ja tuskastumistahan meille tuli toisessa erässä niin ihan selkeästi joukkueelle oli tuskastunut, kun ei vaan onnistu. Ja se on taas semmoinen tie, mikä niin meidän rosterille ei vaan sovi. Okei, pelataan pleikkarin paikasta, mutta ei se nyt voi olla sitä, että pakko. Meitä on veikattu tuonne karsian paikalla ja alaspäin, että kyllä tästä pitää nyt nauttia tästä, että me pystytään pelaamaan sitä pleikkarin paikasta, niin se on selkeä asia, että jos siitä ei osata nauttia, niin mitä sinne pleikkareihin menemään jännittelemään taas sitten. Oliko tämä kauden heikkoin peli? En minä sanoisi heikkoin, niin siis olihan siinä niin hyviä paljon elementtejä, että kyllä niin on siinä pallossa pelissä hyviä juttuja, mutta se on tuo hyökkäys kolmannes, niin se vaatii tietyn tunnetaso, että se onnistumisia tulee. Ja sit jos se tunnetaso ei saavuteta, niin sen jälkeen se menee pikkasen väkisin yrittämiseksi. Kyllä siellä muutama sektori oli, mistä olisi voitu muutama lisähit tehdä. Kyllä se kaveri veskahin taas muutaman kopin ottaa siellä. Joo, varsinkin tuossa lopussa otti muutama aika hyvä torjunta. Niin. Ehkä en tiedä, olisiko niillä ollut sitten vielä pelin lopputuloksen kannalta merkitystä, mutta se mikä mun mielestä on niinku kuvaavaa, että jospa kuitenkin tänään sai parhaat paikkansa sillä karvilla, että meillä tuli sellaisia vähän henkilökohtaisia virheitä siinä paineen alla ja se mun mielestä tosiaan meidän puolustuspelaaminen onnistui hyvin ja kuten sanottu, jos olisi päässyt johtoon, meidän olisi pitänyt aktivoida ja muuta, niin todennäköisesti siinä olisi auennut ovet molemmissa päissä, mutta tänään peli meni siihen suuntaan, että me saatiin pelata oman pelin kautta ja oman pään kautta, eikä tarvinnut lähteä sitten aktivoimaan. Niin. No, Väänäsen Pete oli mikä sillä on? Petri oli kuumessa. Flunssa täällä. Se tietysti sekoitti sen kentän peliä. No se meidän kaikkein pallollisemman kentän peli sekoitti kyllä, mutta se on kumminkin 3 kenttää siellä myllää, että se yksi mies ei kumminkaan ole sateentekijä missään. Mites teille ja sinulle, niin toiko miten helpotusta tämä voitto sitten? No eihän siis silleen, että jos tässä nyt coachina rupeaa aprikoimaan kaikkea mahdollista, niin silloin fokus on väärissä asioissa. Että mä yritän olla joka ilta peleissä ja harjoituksessa niin hyvä coach kuin mä osaan olla. Ja sitten jos jollain muilla asioilla spekuloidaan näin edelleen, niin ne ei ole mun käsissä. Että en mä mieti mitään muuta kuin seuraavaa harjoitusta ja seuraavaa peliä ja teen duunini niin hyvin joka päivä kuin mä osaan. Mutta iso voitto teille, että varmaan sitä haluatte tietysti karsia paikalta pois. No joo, täytyy rehellisesti sanoa, että meillä tästä eteenpäin kaikki pisteet on kullan-arvoisia ja kyllähän realiteetit on ne, että meidän pitää onnistua huippuhyvin ja jonkun pitää vähän vielä kontata, että me noustaan karsijapaikalta pois, mutta riippumatta siitä, että voitetaanko näitä pelejä vai muuta, jos me ollaan karsinnoissa, niin siellähän meidän pitää pelata kauden parasta peliä, että siinä mielessä joka peli on meille tärkeä myöskin sen pelin kehittämisen kannalta. Ja siinä mielessä toisaalta tämä nyt antoi meille vähän hengähdystilaa myöskin sinne, että se suoran putoajan paikka alkaa olla jo kaukana, että tietenkin kaikki on teoriassa edelleen mahdollista, mutta jos saadaan valita, niin mieluummin kuitenkin sitten jatketaan kautta karsinnoissa, kun ollaan siellä suoran putoajan paikalla, että kaikkia tässä on mahdollista ja pienet asiat voi vielä kääntää voimasuhteita tässä sarjassa viimeisen 5 kierroksen aikana. Miten monta pelaajaa teillä on loukkaantuna? Rosteri on noin pieni. No kyllähän siinä on aika paljon, että meillä on tässä nyt nopeasti tulee mieleen Rajala, joka oli polvileikkauksessa, sitten Merto, jolla on nilkkavamma, Suoniemellä mykoplasma, sitten Anderssonilla pikkuvammoja, että nämä tässä nyt tulee ainakin ensimmäisenä mieleen ja sitten meillä on lähtökohtaisestikin ohut rosteri, että sitten meillä on kauden alussa jo meni Vainiolta polvi, se on koko kauden sivussa ja näin, että onko se loukkaantumisten takia vai miksi se kausi on teillä ollut noin vaisuus? No kaikki on niin suhteellista, että jos ajatellaan niin kuin KRP:tä viime vuonna ja tänä vuonna, niin rosterissa on ollut todella paljon muutoksia, että viime kauden parhaasta 5 pistemiehestä 4 lähti. Ja se on aina se
dynamiikan syntyminen ja viisikkotason pelin kehittäminen ja muu, se vaatii aina aikaa. Meillä oli paljon muutoksia ja valitettavasti ei olla niin tämän kauden aikanakaan missään vaiheessa saatu sitä rauhaa, että oltaisiin päästy rakentamaan viisikoita, vaan aina on tippunut jätkiä loukkaantumisten tai jonkun muun syyn takia ja valitettavasti tämä on ollut niin todella rikkonainen koko kausi. Mutta tuo puolustuspelaaminen meillä on ollut sellainen murheenkryyni, joka ei kai KRP-historiassa ole koskaan hirveän hyvä ollut ja tälläkin kaudella niin lähes poikkeuksetta alkukaudesta, varsinkin kärkijengit latoi meitä vastaan kaksinumeroisia, että siinä on menty eteenpäin ja siitä kyllä täytyy antaa niin kuin tälle ryhmälle iso hatunnosto, että vaikka meillä on ollut haasteita ja vaikeuksia, niin joka ilta jätkät pistää itsensä likoon ja halu kehittyä yksilönä ja joukkueena on olemassa. No, tänään ainakin onnistuu. Kyllä. Jees, eikö siinä mitään? Kiitoksia. Kiitos. Yes, kiitoksia, tsemppi jatko. Joo, kun myös